Morjes! Joo, ollaan tultu tänne Tampere Filmifestivaalin ala-festivaalille Tuffiin, eli Dress and Underground Filmfestivaalille. Ja tänä vuonnahan täällä esitetään, kuten aikaisemminkin vuonna, about 4 tuntia suomalaista ja miksei myös ulkomaistakin niin sanottua amatöörituotantoa. Ei amatööri on huono sana, siis sanotaan tämmöistä independent tuotantoa. Eli siis semmoista elokuvaa, jota välttämättä alan ammattilaiset eivät ole tehneet ja saaneet palkkaa siitä, vaan niin kuin nimenomaan alan harrastelijat ovat tehneet ja ovat niin kuin tehneet sitä omasta palavasta halusta. Se on niin kuin tämä festivaalin idea. Hei vaan kaikille ja tervetuloa Trash and Underground Film Festivaaleille. Yes. Tosiaan tänä vuonna yllättävän kova kattaus, tai sanotaan näin, että ennätyskova kattaus. 17 elokuvaa, pääasiassa suomalaisia teoksia, mutta täältä löytyy myös ulkomaan elävien tarjoamia elokuvakokemuksia. Ja tämähän on järjestetty, onko tämä melkein kohta, mä lautan 20 vuotta. Niin siis alun perin nimellä Roska. Roskafilmifestivaali. Mun mielestä se ekan kerran on järjestetty niin kun, siis joskus 2001-2002, siis niinku täytyy oikein tarkastaa. Sä voit tähän pistää ruudun alareunaan sen oikeen vuosilun. En mä laita. En mä jaksa etsiä sitä tietoa. No mutta joo. Tää on hieno festivaali. Täällä on tämmönen letkeä meininki. Olutta saa tiskiltä ja tuota noin niin. Tuolla on tietysti, nyt me ollaan baarin puolella, jos sä menet kohta kuvaamaan tonne salin puolelle, niin siellä on peräti 4 kangasta, ei kolme mistä pyörii tota. Hyvä, ei neljä. Neljä, kyllä. 4 kangasta, mistä pyörii. Hyvä piti! If you thought your hot dog was safe, think again! Satan is very real, and he's after every single hot dog in the world! Lock your doors! For your windows, nothing can stop that dread bastard from getting to your hot dog. Only 2 people can stop him, Kirsten and Ruben, 2 Asians with mysterious pasts. Can they redeem their sins and save every hot dog in the world? Watch if you dare, or die trying, cause Satan stole our hot dogs. Coming soon to a cinema near you. Eli ensimmäisenä Jarno Malmbergin ohjaus Satan Stole Our Hot Dogs. What is that new sorcery? It has an eye there. Mä luulen, että niinku ens tuffi on varmaan 20 tuffi, mitä on. Vai että onks tänään? Se voi olla myös tänään. Kukaan ei muista. Kukaan ei tiedä. Niin, tää selvästi tää tarvii niinku extensive googling kyllä tää homma. Joo. Mistä voi johtua se, että te ette muista sitä, että mikä tää voisi olla? En ymmärrä mitä vihjaat, senior. Oro. Onko ollut hyvä festivaali? Kyllä se on ollut ihan ok. Ihan jees. Ja tässä on ollut tuttuja leffoja nähty ennenkin. Ai. Ja jatkamme illan ohjelmistossa eteenpäin. Seuraavassa näytöksessä on myöskin 4 elokuvaa, joista itse asiassa 3 meillä on alustukset. Ja ihan ensimmäisenä kutsuisin lavalle Carlotta Mooren, joka ilmeisesti on paikalla. Ja aplodit. Tervetuloa.
No niin, kerropas yleisölle, että minkälainen elokuva me tullaan näkemään? No, tää on semmosen lyhyt elokuvatrilogian päätösjakso, The Congregation. Mä en tiedä, oletteko te nähnyt aikaisempia The Contractia ja The Consequencea? Muutamat on nähnyt. Ne on Vimeossa ilmoitteeksi nähtävissä, että menkää katsoa tämän jälkeen, vaikka nyt näette sen päätösjakson ensin, niin kuin mäkin jäin näin Jedin paluun ensin, kun ne oli lapsi. Mä nyt piti kertoa sit leffasta. Niin, no siis se on semmonen vakava työkuvaus yhteydestä mun elämänvaiheesta. Mikä on parasta Tuffissa? Tuffissa? Kyllä se on lähtee, Ville. Mä olin jo sanomassa, crush your enemies. See them driven before you. And hear the lamentation of the women. Joo. Samat jutut joka kerta. Niin, 20 niin. vuotta. Niin. Ei tää muuta yhtään mihinkään. Ei. Askel. ei samaan eri suuntaan, mutta ei välttämättä parempaa. No, mutta Matti, sä oot nyt täällä Tuffissa, niin mikä on paras filmi, jonka sä oot nyt nähnyt täällä? Otas nyt, tarvii ihan arpoa. Täällä on kuitenkin näytetty nyt jo niinku 10 leffaa. 10 leffaa vissiin. Joo. Niinku. En mä oo nähnyt yhtään filmiä. Kuinka monta leffaa oot kattonut? Sanotaan, että noin 80% leffasta on katsottu. Siis Esa-leffasta näin ehkä niinku osan. Siis 80% yhdessä elokuvasta. Kyllä. Kyllä. Koska... Jaha. Noni. Joo, vie se kamera kiinni. Sä haluut pistää ton kameran nyt kiinni. En mä halu. Noni, kerro vaan. No kato, kun tässä on nyt semmonen, että... Mä oon tässä jutellut mun ystävieni kanssa sun elokuvan nimestä. Ja? Mä oon tehnyt tämmösen niinku nopeen, tosi luulavan katsauksen siihen, että kumpi sun nimistä on parempi. Ja tässä on 100% kannatus Man from the Blizzard. 100% Rauli, 100%. Toi sun... Esalla on myyntikone. Noni. Mikä se ensimmäinen nimi oli? Man from the Blizzard oli se ensimmäinen. Last Year of the Frozen North. Niin. Tässä on nyt just se, että Last Year from the Frozen North. Tears. Monikossa. Niin on. No, Last Years from the Frozen North. Kuulostaa vähän countrylta. Rivitanssia ja niin edespäin. Mutta Man from the Blizzard kuulostaa westerniltä. Mies tulee, selviytyy. Ei ehkä ihan täysin kunnossa. Ei ole samanlainen kuin oli ennen. Mutta hän tulee lumimyrskystä. Ja jumalauta, mitä sitten tapahtuu. Se asettaa horisontin sille, mikä on mahdollista. Vittu mikä nimi. Do it. Kyllä mulla aikeissa on kattoo elokuva. Minkä leffan sä et katso? No yleensä mä oon tykännyt tuon Aleksanteri Jaakkolan kommituotannon leppoista kyllä tosi paljon. Okay. Ne sopii tän illan tunnelmaan. Ei perkele, hyvin. Hei mun täytyy nyt mennä tonne juontamaan taas. Mä voin jatkaa tässä kysymyksiä. Mitä mieltä sä oot tämän vuoden Tuffista? Onko ollut hyviä filmejä? Ei.
maskit on aivan kipeen hyvät, hyvä Ari. Ja myöskin... Mut miten noin niinku muuten tälleen niinku yleisesti tän illan leffat tai päivän leffat, niin mitä oot tykännyt? Sanotaan, kun mä tulin niin viime tipossa, että mulla ei ole kauheasti sanottavaa. Ai onko niinku, että nyt juodaan? Nyt juodaan! Joo, semmonen on. Trash and Underground Film Festival. Tervetuloa. Fuck you.